Juttelin tuossa yhden ihmisen kanssa kaikista TV-ohjelmista ja tällaisista sarjoista ja muista vastaavista, niin mulla tuli muutama hassu juttu siitä mieleen, niin mä ajattelin, että puhutaan niistä. No, aloitetaan vaikka tästä, että ihmiset on mitä tahansa valmiita tekemään julkisuuden takia, niin suomalaiset on hyvin semmoisia tyyppejä, just kun on pienet piirit, että kun pääsee telkkariin, niin sitten on suuret jutut, ja just Big Brotherkin on Suomessa varmaan asukaslukuun nähden aika tosi suosittu ja kaikkea sellaista, ja sitten kaikki, että ihmiset oikeasti haluaa mennä avoimesti vaikka Love Islandiin tai johonkin tommoseen, missä on tietoisesti kyllä maine mennyt monesti ohjelman julkaisun jälkeen, mutta enpä tiedä, tuntuu tosi oudolta silleen, että niin kuin mitä kaikki ihmiset on valmiit tekemään niin kuin sen takia, että saisi TV-julkisuutta ja sitten just se, että ihmiset joskus on, siis mä ymmärrän, että saa olla ylpeä niin kuin silleen, että pääsee telkkariin, mutta se on hauska jotenkin just se, että jos on ollut tyyli minuutin jossain uutisten taustalla, niin siitä puhutaan vielä monta vuosikymmentä. Mutta ei siinä mitään, siinä ei oikeasti mitään pahaa, mutta mä näen tässä tämmöistä tietynlaista koomisuutta. Ja nyt yksi tämmöinen hauska juttu on, te tiedätte varmasti, jos teillä on isovanhempia ja tietyn ikäisiä isovanhempia, niin ne katsoo just Emmerdalet ja Tuulenviemäät ja Kauniit ja rohkeat. Ja nämä, mun mielestä nämä kaikki kolme on tosi pitkiä sarjoja, niin kun, että niitä on, joku näistä oli ainakin, että sitä on kai tehty yli 30 vuotta. Ainakin tuo Kauniit ja rohkeat oli semmoinen, mitä on tehty tosi pitkään, mutta mun mielestä noin kaksi muutakin on semmoista, mitä on tehty tosi pitkään. Ja se on sille jotenkin hassu juttu. Ja mun mamma edesmennyt, niin katsoi aina Emmerdaleä ja se oli tosi tärkeä juttu. Ja en mä tiedä, se oli semmoinen hauska juttu. Ja se oli mun isäkin mielestä aina hauska juttu, että pitää katsoa Emmerdaleä ja niin edelleen. Sitten tämmöinen toinen juttu vielä sitten, vähän samantyyppinen kuin tämä toinen. Että niin kun oli tämmöisiä kaikennäköisiä eläinlääkärisarjoja, maatilasarjoja, onko se Sepranon perhe vai joku perhe se oli just, mikä asuu siellä maatilalla. Ja tuntuu, että niissä jaksoissa aina joka toisessa jaksossa joku kuolee ja joka toisessa jaksossa joku toinen syntyy. Eli se, niin kun, en mä tiedä, se on tämmöinen aika yleinen juttu, mikä mulla aina tuntuu, että joka toisessa jaksossa joku kuolee. Ja sitten joka toisessa jaksossa joku taas saa jonkun lapsen ja on kauhea hätää, kun lapsi syntyy ja kaikkea tällaista. Ja sitten tämmöisiä, mitä mun mummi sitten taas katsoo, niin on tämmöiset poliisisarjat. Ja pitää niistä poliisisarjoista sanoa vielä, että niissä ei ole mun mielestä mitään semmoista, niin kuin sanotaan, koomisen hauskaa, että Ruotsista ja Tanskasta tulee esimerkiksi tosi paljon hyviä poliisisarjoja ja suomalaiset ei pysy vaan perässä siinä. Ja mä oon paljon sitä miettinyt, että mistä se johtuu, että Suomessa niin kuin ei pysytä tavallaan perässä tässä asiassa. Niin en mä tiedä, onko se vaan se, että me ollaan kriittisiä meidän omaa materiaalia kohtaan, mutta esimerkiksi se pitää vielä mainita, että suomalaisissa tuotannoissa on paljon ääniongelmia. Eli esimerkiksi tämä Tuntematon sotilas, tämä uusin, niin siinä on käsittääkseni aika huono äänenlaatu, vaikka siihen meni todella paljon rahaa siihen elokuvaan, ja se on tosi jännä juttu, että se audiotekniikka jotenkin Suomessa on niin huonoa. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Se on tavallaan niin yksinkertainen asia kuitenkin. Ai niin, tämmönen tuli tuossa pienen mietinnän jälkeen mieleen, niin Netflixissä on semmonen, en mä tiedä mikä se oli, oliko se norjalainen vai ruotsalainen, en ole nyt varma, niin semmonen leffa kuin Henkivartijat, ja se on tämmöiseksi pohjoismaiseksi tuotannoksi tosi omalaatuinen ja rankka ja semmoinen kunnianhimoinen, niin kannattaa katsoa Henkivartijat tuolta Netflixistä ja silleen. Se on aika pitkä leffa, mä en sitä loppuun asti kattonut ihan täysin ja katsoin vähän puolisilmällä sitten loppua kohden, mutta hyvin tehty ja niin kuin se antaa tämmöistä kuvaa tämmöisestä pohjoismaisesta tuotannosta, missä on suuret visiot. Se oli oikein hyvin tehty. Mutta ei kai siinä. Nähdään taas. Se on moi moi.